Postissa oli tällainen paketti, joo, mitähän tällainen paketti sisältää. Mitähän tällainen paketti sisältää, Laslolle taisi tulla joulu nytte. Katsotaas, mitä tämä paketti sisältää. Herkkujen herkkupaketti näyttää aika lupaavalta. Siinähän on joku lappunen. Katsotaan, mitä lapussa lukee. Mitä lapussa lukee? Tervehdys, Laslo. Jotain pientä laitoin tulemaan. Hyvää joulun odotusta. Terveisin Hude. Kiitokset Hudelle. Ihan mukava ylläripaketti. Ihan mukava paketti. Kai tämän sai videolla mainita, kuka lähetti. Ei siitä sen enempää. Mutta katsotaas, mitä paketti sisältää. Mitäs paketti sisältää? Siellähän on aina niin maistuvia suolapähkinöitä. Suolapähkinöitä, erittäin hyvä. Sitten on näköjään suodatin pusseja, no näitä ainakin riittää. On vielä edellisestäkin lahjoituksesta. Nyt enää muista, kuka lahjoitti, niin varmaan vuosi sitten jäljellä. Näillähän pärjää taas pitkälle. Ai ai, mitä herkkuja täältä löytyy. Juhlamokkaa, ai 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 ai, parasta A-ryhmää, pistetään tohon vaikka jemmaan. Kaksi pakettia juhlamokkaa, kahvia on taas, ei tarvi vähän aikaa ostella, ei sitä tuu niin usein kahviakaan juotua. Ai ai, maailman uudeleita. Nää on aina ihan hyviä. Nythän on oikein kunnon joululahjapaketti. Näillähän pärjää. Aika hyvin on uuden hommailut tavaraa. Pistetään vaikka tuon lattialle vähäksi aikaa. Ja herkkujen herkkuja löytyy. Leijona. Suklaapatukoita, mitä nämä on. Vaikka Laslo on sokeritauti, niin näitä on hyvä olla aina jemmassa. Tulee se nyt itsekin herkuteltua. On kyllä loistava lahjoitus taas. Siinä on muutamat leijonapatukat ja oho, mitähän täältä löytyy. Katsotaan kohta. Ja tuplaakin löytyy, ai ai. No nyt on kyllä Laslolla herkkujen herkkuja. Näähän täytyy laittaa pakkaseen. Laslo tykkää, moni ihmettelee, miksi ne pitää suklaat pakkaseen laittaa. Ne on mun mielestäni on mukava syödäkin, kun ne on vähän sellaisia jäisiä. Sitten sulatella hissukseen suussa. Sössön, sössön. Tuplaakin on joo ja tollasia Twixejä ja on kyllä loistava lahjoitus taas. Ei voi muuta kuin ihmetellä ja kiittää. Nöyrät kiitokset. Pistetään noin vielä tuohon takaisin. Viedään ne kohta kaappiin talteen. Mutta mitäs täältä löytyy? Täällähän on varmaan jotain tärpättiä. Katsotaan, kun saa paperit pois. Kyllä nyt kelpaa. Kyllä nyt kelpaa. Ai ai ai, mikä sieltä tuli?
Mitä sieltä tulikaan? Ai, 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 nyt on taas mieliala lääkettä pullollinen. Taas päästään maistelemaan viikonloppuisin, jos siltä tuntuu. Kiitoksia Hudelle. Ei tarvitse taas tätäkään ostaa. No, viikko sitten. Silloin ei ollut taas rahaa, niin ostin viimeisillä rahoilla jonkun tärpättipullon. Sekin on sitten vielä puolet vissiin juomatta. Nyt sitä taas on. Joo, nyt sitä taas on. Ei tässä muuta voi sanoa kuin nöyrimmät kiitokset hienosta lahjoituksesta. Siellä taas niitä yläpeukkuja varmaan tulee pilvin pimein kaikille. Kaikki kateelliset, laittakaa niitä alapeukkuja ja jonnet siellä vaan. Laittakaa niitä alapeukkuja. Ei tässä muuta. Oli hieno lahjoitus. Isot kiitokset näihin kuviin.